Tää on urheilun kirkas puoli. Jep! Tässä on meidän tämän päivän stadioni, Hervannan Hyppyrimäet. Ollaan siis tänään tultu tänne sen takia, koska mä hyppään tuosta Hyppyrimäestä. Mä oon joskus hypännyt noin 10 vuotta sitten viimeksi hypännyt ja laitettiin Instagramiin kuva, missä sanottiin, että jos tulee tarpeeksi kommentteja, niin meikäläinen hyppää. Ja nyt se on sitten toteutumassa. Mikä fiilikset on? Ihan hauska. En ole ikinä nähnyt mäkihyppyä livenä. Saatiin sitten Simeoni mäkihyppäämässä, mutta mua jännittää varmaan vähän enemmän kuin simppaa. Joo. Näyttää aika hurjalta toi meno. Ollaan joskus tuolla ylhäällä käyty, niin se näyttää todella jyrkältä ja korkealta paikalta. Mutta... Katsotaan ensin, mennään hyppineet pienemmistä mäistä ja sitten mennään tuonne 4-7 koittamaan vielä tänään. Mä oon ihan innoissani, Antoni jännittää. Mennään seuraavaksi vähän tekee talkoohommia vielä ja sitten sen jälkeen niin laitetaan kamat päälle ja mennään hyppimään. Latu on saatu putsattua harjalla. Rupee näyttää kuvappa vähän tonne päin. Rupee näyttää ihan hyvältä. Tää meidän mäki rupee näyttää ihan okolta. Hyvältä. Se on aikamoinen duuni. Aikamoinen duuni saada mäet kuntoon. Tässä on. Pitää tampata toi tarpeeksi kovaksi, jotta se suksi ei uppoa sinne. Sitten pitää puhdistaa ladut, tsekata, ettei siellä ole tehty mitään ilkivaltaa yms. Voi olla vaarallista, jos tonne on laitettu nauloja pystyyn tai mitä tahansa. 10 ja 25 alkaa olemaan pikkuhiljaa valmiita. 4-7 on vähän isompi homma tosi isoimmassa mäessä, mutta tällaista. Joka kerta kun tuut mäkeen, niin ekan duuni mitä teet on, että laitat mäet kuntoon. Aikamoinen talkooporukka täällä on aina tekemässä. Hieno nähdä, että edelleen samat tyypit jaksaa täällä painaa hommia. Ihan käsittämätöntä kuinka. Tampereen pyrinne mäkihyppyastolle iso propsit. Ne on ihan huikeet porukka. Tästä painetaan kohta samalla lailla, mut suksien on pikku asento. Ja sitten ja painetaan hyppy tonne noin monttuun saakka ja telemarkilla alas, eikö vaan? Joo. Kerropa, mikäs mäki tää nyt on sitten, Simppa? Tää on 25, eli tässä mäkipiste on 25 metriä. Mäkienkka, jos muistan oikein, en tiedä onko vaihtunut, mutta joku 27-28 metriä taitaa olla. Okei. Ihan varmaan en ole siitä, mutta joku sellainen se oli silloin kun mä hyppäsin. Ja oot sä itse hypännyt tästä eniten vai mistä sä oot hypännyt eniten näistä kolmesta? No periaatteessa tästä on tullut junnattu eniten tekniikkaa kuntoon loppuaikoina. Sitten hyppäsin tuolta isoimmasta koko ajan, mutta tässä niin kun on tullut ehkä vietetty eniten ja saatu eniten niitä onnistumisia ja turhautumisen kokemuksia tästä mäestä silloin junnuna. Tuli monta kertaa kaaduttua nokalle ja suksi ilmassa lähti irti ja tekniikka ei pelannut. Ja sitten tuli jo taas niitä onnistumisia välille, pääsi ihan tonne ja painoin sen telemarkin siihen. Niin hyvä fiilis siitä tulee. Katsotaan mitä tänään tulee. Ai että. Monot kun vielä löytyy, niin päästään hommiin. No niin. Ai.
Ride, onks ihan valmis? Joo. Nyt tuli pieni jännä. Simppa ottikin tossa testilaskun. Simppa on nyt ihan intopiukkana siellä. Vähän jännitti ekalla, mutta katsotaan miten nyt menee. Nyt sanoo, että nyt pomppaa kunnolla. Mitä Simppa sanoo sieltä? Mä oon yhtä hymyä täynnä. Siis tää on ihan... Mä en tajua. Mä haluun äkkiä hyppää isommista. Tää on ihan sikkakivaa. Simppa sanoi, että olisi pitänyt aikaisemmin tulla, kun oli niin hauskaa. Mutta katsotaan miten menee. Simppa hyppäs ekan kerran 10 metristä, huikeesti meni, ei kaatunut, aivan mahtavaa. Ja ihmisten reaktioille suhteen, ketkä on nähnyt Simppa hyppäävän aikaisemmin, niin Simppa hyppäs hyvin, oli tyytyväisiä Simpan hyppyyn. Tekniikka oli kuulemma ihan hyvä ja lihasmuistista tullut tääkin vissiin sitten, mutta Simppa vaan haluu mennä nyt seuraavaan, että tää on nyt meno. Tässä juostaan me vaan perässä kameramiehinä, mutta ai et, kyllä tulee hymy huulille itsellekin, kun yksi vetää tuolla ihan satalasissa ja tullut takaisin pikkupoika vuosiinsa. Ai että, ihana. Mennään seuraavaksi 2.5. Hyppäs 21 metriä 25 metrin mäestä. Hyvältä näytti, tyyli puhdas ja pitkälle lens. Simpalla on hyvän näköinen tyyli. No niin, pari hyppyä takana, 10 ja 2.5. Mitkä fiilikset? Siis tää on ihan parasta. Ai vitsi, mä oon niin haipeissa. Mä haluan hyppää 4.7 tänään vielä, jos vaan tekniikka saadaan kuntoon, mutta toi 2.5 hyppy on jotain niin kivaa. Mä rupean harrastamaan mäkihyppyä uudelleen. Joo. Tuntuuko, että lihas muistista tulee vai onko se tuolla selkärangassa vai no, vähänkö on vielä ettimistä? No on se ettimistä tai siinä on se jännitys just sellainen, että ei uskaa tehdä sitä parasta suoritusta, mutta kyllä musta tuntuu, että se tulee sieltä. Se on vaan niinku alamäki asento, niin tuli aika luonnostaan, mutta sitten niinku pitää päästä ehkä vähän alemmaksi sitten. Joo. Nousta sieltä. Nyt nousi ihan pystyyn tälleen näin kroppa siinä niin, tuossa ponnistuksessa. Niin. Pitää mennä enemmän mäen suuntaan. Siitä se paranee. Hyppy kerrallaan niin. Miltä säijästä on tuntunut? Aika hauskalta. Aika niinku paljon se puhuu, miten muut täällä reagoi, jotka ei ole nähnyt sua 10 vuoteen tai mitä ikinä. Että kaikki taputtaa ja hyvän näköistä hyppyä. Että se varmaan kasvattaa äijä itsetuntoa ja että niinku muut reagoi tollain. Kyllä, niin kyllä. Se positiivista on kaiken puoli. Mutta hyvä, innolla odota. Ei toi 4.7 varmaan paljon pahempi ole. Juu, niin sä luulet. Sinne me päästään vielä jossain vaiheessa. Meikäläinen laskee kerran tän 4.7 alamäen ennen kuin mä menen hyppää. Tässä on profiili muuttunut viime kerrasta kun hyppäsin, niin pitää totutella siihen. Tältä näyttää mäki. Tuolta mä tuun. Ja tonne. Pikku jännitys päällä, mutta se on hyvä jännitys tällä hetkellä. Mä olisin halunnut mennä jo hyppäämään periaatteessa, mutta pakko se on totutella mäen profiilia näin.
ei mitään muuta kuin sukset jalkaa, alamäki alas ja sit tullaan uudestaan ja sit mennäänkin tonne. Nyt alkaa ole päähetki tulossa. Simppa on tuolla ylhäällä. Ei ihan hirveästi jännittänyt, mutta nyt kun Simppa nousi tonne mäen huipulle, niin se näyttää todella pieneltä ja toi mäki näyttää todella isolta. Ei niinku... Luotto on tosi kova, hyvältä näytti noi aikaisemmat hypyt. Nyt on sitten totuuden hetki kyseessä. Simppa siellä laittaa yhtä kameraa valmiiksi ja pikkuhiljaa suksia jalkaa. Mä täältä sitten liputaan, kun saa hypätä. Mutta kyllä pitää sanoa, että vähän on jännitystasot mullakin noussut. Haluaisin tietää vähän, mitä Simpan päässä liikkuu tällä hetkellä. 10 vuotta, kun viimeksi hypännyt tosta, tai mitä ikinä. Kohta se hyppää. Täällä ollaan huipulla. Huipulla tuulee, eli saattaa vähän tuulla mikrofoniinkin. Sen takia puhun kovaa tässä. Tästä näin. Tossa on mun puomi. Siitä pitäisi lähteä. Ja tonne noin. Tuolla näkyy pienenä pisteenä meidän Anton esimerkiksi. Siellä se nojailee. Siellä on muitakin katsomassa. Tosta noin hypätään kohta. Vähän jänskättää. Ihan hirveä hiki. Tänne pitää kivuta niin monta porrasta, että hirveä hiki. Täältä näkyy Tamperekin aika hienosti, kun katselette. Täältä näin. Hyvää, hienoa maisemaa. Näkyy näsinneula tuo vasemmalla ja kaikki. Hyvillä fiiliksillä tällä hetkellä lähdössä hyppäämään. Jänskätys on pieni, tämän mäen profiili on muuttunut, mutta niin hyvin meni hypyt tosta 25, että kyllä me tääkin alas tullaan. Olisi siisti päästä kummun yli sellainen 20 metriä, 25 metriä olisi ihan kiva tästä kympistä, niin saa tee pienen kymppipuomilta, saa pienen ilmalennon. Sellatteen, että tuntee jo vähän sellaista ilmalentoa, jos ponnaa hyvin ja näin. Hienon näköistä, lähdetään hyppäämään. Nam. Tästä tulee hienoa. Tästä tulee niin hienoa, että samaan aikaan jännittää. Ai jestas. Huhhuh. Tähän pisteeseen on päästä. Ai jestas. Sit mennään. Oletteko te valmiit? Mä oon. Kuuletaan Antonille jep, tuolta se näyttää merkki ja sit mennään. Tää on urheilun kirkas puoli. Jep! Mitä hittoa? Mitä hittoa? Simppa! 47! Come on. Eikö se ole 47 metriä? En mä nyt leiskauttanut niin paljon, mutta 47 metriä mäki. 47 metriä mäki. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu, vaikka ihan huono lasku oli. Kerro vähän, miten meni. No, lähin siitä niin aika ylhäällä oli asento heti alussa ja sitten tullaan kaarteeseen, niin Simppa rupeaa kurkki, että missä se keula on. Ja sitten tulee kaarteen voima, niin ui, meinas lähtee taakse. Oli jo, että meinkö pyllylle, niin, mutta sieltä tultiin kuitenkin onneksi. Hyvältä se näytti. Paljon me jännitettiin. Jännittikö sua siellä ylhäällä? No totta kai jännitti, mutta se oli sellaista hyvää jännitystä. Mä muistan silloin, ekan kerran kun menin, niin silloin se oli pelkkää pelosekasta jännitystä. Nyt se on jotenkin
Sehän on ihan ok. Mutta vielä mennään uudestaan niinkö? Mennään, kyllä katsojien pitää saada hyvä hyppy edes kerran. Niin. Täällä me vähän pelättiin, että eka hyppy menee siinä tunnustelussa ja jännityksessä tai missä ikinä. Ja sitten toinen hyppy tehdään paljon paremmin. Kyllä. Ja paljon puhtaammin. Nyt mennään toinen hyppy, kattokaa millä se näyttää. Huikeeta. Pistäkää laikkiin Simeonille. Ihan huikea suoritus. Ja kanavatilaukseen. Simppa pistää kameraa ilmeisesti siellä valmiiksi. Äskeinen hyppy oli vähän sellainen tunnusteluhyppy, se meni todella hyvin. Vähän lähti, meinas horjuu tuossa matkalla, mutta eipä mitään. Nyt intoa täynnä seuraavaa hyppyä. Mekin sitten täällä katsoi, että vähän vähemmän sitten stressataan. Eka hyppy on takana. Oho. Siellä meidän sankari, mitäköhän päässä liikkuu. On vähän tyhjä katse, taitaa päässä liikkuu niin paljon asioita, mutta näillä mennään, näillä mennään. No niin, meillä on tässä haastateltava Taisto Tuominen. Oot pyrinnyt mäkijaston toiminnassa mukana. Miten pyritään pääsee hyppäämään mukaan? Minua voi ottaa yhteyttä tuolta, multa yhteystiedot löytyy tuolta Pyrinnön nettisivulta. Minulle voi soittaa tai laittaa sähköpostia tulemaan, mutta täällä ruvetaan sitten katsoa välineitä ja muita asioita. Kauan sä oot ollut mukana toiminnassa? Jos mä oikein muistan, niin mä tulin tänne syksyllä 97, kun mun oma poika alkoi hyppäämään. Ja hyppäsikin sitten muutaman vuoden siinä, mutta sitten mä tulin itse vetäneeksi nämä hyppykamppeet päälle ja en mä ole osannut täältä olla sen jälkeen pois, että mitä siitä nyt tulee, olisiko tämä 24. talvi sitten. All right. Eli kauemmin kuin mä oon ollut elossa. No miten arvioisit mun hypy 1-10, kuin hyvä se oli tänään? Se oli rohkea ja vauhtimäen asennot oli ihan kohtuullisia. Kyllä sitä näkee, että sä hypännyt olet ponnistusvaiheessa vähän sitten vielä suunnat ei ole ihan sellaiset kuin mitä tavoitellaan, mutta kyllä tosta hyvä jähteen jatkaan on. Ei siinä ole mitään ongelmaa. Yes. Kiitos, että saatiin tulla. Oli huikea päivä. Ei mitään, hyvä. Kiva oli taas nähdä. Yes. Kiitos.